Helsingin Trailertukku huutokauppaa Majavan jarrullista. Peräkärry lavamitoiltaan 325 kertaa 1,50 m. Löytyy kippi, niin kuin kuvista tai tästä videostakin huomataan. Järeäs tehty. Hitsattu runko, kastamalla kuumasinkitty. Myös laidat ja lokarit ja kaiken kaikkiaan niin vahvasti ja kestävästi tehty. Aisakunnon palkkii, Alkon jarruosat. Ne on laadukkaat. Valot toimii muuten, mutta tää etumainen äärivalo on pimienä. Se on ainoa mikä ei palaa. Voi olla aika simppelikin vika. Ja sit toi toinen äärivalon kupu, niin ottanut vähän siipeä. Mut valot kuitenkin pelittää. Etulaida saa pois ja avattuu. Samoin takalaita. Takalaita on vaneri vahvistettu, eli kestää mönkkereiden ja kelkkojen ja vähän raskaampien vehkeiden yliajoa. Tosiaan tästä, jos tarvii vähän sille, että on kantavuus ja järjestetty kärry, niin tää suomalainen Majava, niin tää on siihen pätevä peli. Voidaan kurkata vähän miltä runko näyttää. Siellä menee palkki reippaasti. Tosiaan lehtijousituksella niin tulee tosi tasaisesti perässä ja kestää kuormaa reippaasti. Renkaat on ok kuntoiset. Niillä ajelee hyvin. Ei oo halkeilua ja pintaa löytyy. Ei mitään. Ja tosiaan sidontapisteet, niin niitä löytyy sekä pohjalta ja sit vielä laidoistakin. Eli sidontapisteitä löytyy reippaasti. Ei mitään, tästä huutamaan hyvä kotivainen Majavan kärry.